suomalaisesti Venäjä, Suomen välillä ottamassa, joka kohtaa yhdessä ilmastotutkijoita yleensä aikana. Suomen pitää tänään pystyä, jotta Venäjä kaatuu? No, mä lähden tämmöistä hyvää käsitystä. On elinmaisella Venäjän taito. Venäjän taito ei suomalaisuutta siihen, että joukkueen pitää kiekkoa. Venäjän taitavaa yksilöllä kiekkoa. Ja hyvin yksinkertaista on arvioida lähtöä johtaa sen. Mä ajattelen siihen, että meillä ei ole sama asia, mitä joukkueen on tullut tarkoittaa läpi vielä turhaa sen kiekkokontrolli. Jos mennään Suomen puolustuspeliin hetkeksi, niin Norja-ottelu näytti vähän siltä, että Leijonien pakit ei pärjännyt ihan edes Norjan laitahyökkäjiä vastaan. Niin se tullaan sitten siihen asiaan, että sentterin apu pitää olla parempi, lähempänä ja aktiivisempi. Niin miten tämä asia pitää nyt hoitaa, koska sitten ei kuitenkaan sentteri ei voi ylipäätään sitä tehdä sitä 2-1 siihen. Miten tämä pitää hoitaa? Onko joku tietty merkki tai signaali, mikä pitää antaa? No kyllä se näin on, että nyt mä sanon, että tässä Leijonat on mennyt eteenpäin. Ei ehkä yksilötasolla, mutta niin kuin taktisella puolella, että Leijonat pelasi sanotaan Jalosen alkuvaiheet yksi vastaan yksi omassa päässä. Se olisi myrkkyä, jos venäläinen voittaa sen 1-1. Nyt tavallaan siinä on jokaisella on miesvastuu, mutta sitten on myös tätä, niin kuin juuri tämän sentterin kautta tämä aluevastuu tai toisen pakin kautta, kuka siinä se niin sanottu kakkospuolustaja onkin. Että jokainen hoitaa sen oman miehen,
ja tuolla riittävän lähellä sitä omaa miestä, kun vastustaja venäläinen päätävä pala tulee kiekolliseksi. Se paine on siinä heti, mutta se paine pitää olla vain ykkösen osalta siinä heti. Kakkonen ja kolmonen pitää olla pikkusen varmistamassa siinä pelin sisällä, koska jos siellä norjalaiset pyöritteli välillä meidän yksilöitä, niin kyllä siellä venäläiset tulevat pyörittää. Mutta se yhteistyö jääkiekko tähän puolustamiseenkin. Tämä on yhteistyön jääkiekon joukkue. Mä luotan siihen, että kun joltakulta lipsuu, niin toinen auttaa. Tämä kaveria ei jätetä missään kohtaa siinä viisikon sisällä. Ja sitten tässä tullaan oleellisena osana siihen, mistä mä kirjoitin artikkelin just uusin palvelun lähteen, on puhe. Siitä, että maalivahin painottoman puolen pakin ja sentterin pitää pystyä puhumaan, koska ne näkee sen koko tilanteen ja tietää, mitä siinä kiekollisessa tilanteessa tapahtuu, niin niiden pitää pystyä auttamaan puheella sitä painollisen puolen pakkeja, joka pelaa sitä yksiköstä ja näin poispäin. Tämähän on puuttunut Suomelta, niin kuin itse asiassa kaikista muustakin suomalaisesta urheilusta, se, että pelaajat sai sen suun auki siellä. Mutta tämä on ihan itsestäänselvyys, että nyt pitää pystyä puhumaan, koska venäläiset on niin vaarallisia sitten kiekollisena. Kyllä, kyllä. Siinä, jos vaan vähänkin saa sitä puhetta lisää, sehän ei mistään taivasta tuksata. Meille sillä ei ole kunnon perinnettä, mutta kyllä siinä on, että voi sanoa toisille, että anna se paine. Tai siis kuumattakaa, että jos joudutaan vaihtamaan miestä, niin pyytää sitä vaihtoa, että vaihdaan näin. Että kyllä tässä niin kuin se fakta on, että mä en eikö millään usko, että Leijona kykenee 55% enemmän pitämään kiekkoa. Että sikäli on oikein ottaa myös näitä puolustuspeliasioita esiin. Sitten vielä hyökkäysten päättäminen. Siinä on vähän ollut sellaista, että sanotaanko nyt sehän sellainen perus orastava 3-2 hyökkäys, niin se keskustasta maalin eteen meneminen ja se keskikaistaa pitkin maalille ajaminen, toinen painottoman puolen jättää siihen taakse ja tällaisia, niin kuin, se vähän niin kuin puuttuu, että ainoastaan tietyn tapaa Tuomo Ruutu ajaa maalille, Komarov ajaa maalille, tietyt tällaiset päätöt. Miten Jalonen pystyy saamaan niin kuin Venäjän tietynlaiseen epäbalanssiin sillä, että sitten löytyisi koko ajan se jätkä, joka ajaa sinne maalille ja se hyökkäysten, niin suorien hyökkäysten toteutus muuttuu suoraviivaisemmaksi. Se on sellainen, mitä mainakin lähtisi peräkuuluttamaan. Kyllä, mä annan tuohon niin kuin kaksi kantaa. Ensimmäinen sanon siitä, että mitä siinä pitäisi parantaa, niin se mies, joka päättää mennä sinne maalille. Kato, miten USA-pelaajat tai Kanadan-pelaajat menee, niin se päätös tulee siellä noin sanotaan lähes puoli sekuntia aikaisemmin siihen keskikatulla. Pelaaja huomaa, jakaa kiekon laitaan, että mun tehtävä on mennä sinne, mutta suomalainen pelaaja lähtee rynnimään vähän ja myöhään. Sitten mä sanon myös semmoisen pointin tähän, että vain ihan selkeässä tilanteessa näitä kannattaa toteuttaa, minkä tuossa kuvasit sen tilanteen, koska se suora hyökkäys on myös aina myös pieni riski, että kun siltä irtokiekko syntyy, jos sen saankin venäläinen, niin siksi mä en pidä ihan kovimpana ongelmana se, että suora hyökkäys on kunnossa, koska mä näen, että kannattaa aika paljon lähteä myös pelaamaan sitten kulmapelin kautta, mutta en tietysti väheksy näitä suoria hyökkäyksiä. Ja kulmapelihän saattaa tuottaa sitten rangaistuksia venäläisille, sitten Suomella on heittää sinne Granlund Immonen osasto, joka mä oon ihan varma, että venäläiset ei ollut riittävän nöyriä skauttamaan tätä ylivoimakuviota pois, koska ne on NHL-tähtiä ja täältä tulee SM-tähtiä vastaan, niin siinä on se asetelma, mihin suomalaiset pitää pystyä iskemään, on se, että venäläiset tulee silti maantain tappiosta huolimatta, ne tulee ylimielisinä tähän otteluun. Ootko samaa mieltä? On. Eihän se venäläinen mielenlaatu ja se ylpeys, mikä tässä nyt on kansallistunut herännyt tavallaan uudestaan, niin kyllä se näkyy näissä pelaajissa, että niin hyvässä kuin pahassa. Mutta saanko edes ottaa vielä viimeisen semmoisen asian, tämmöisen niin pelillisen asian kiinni, mitä katsojien kannattaa kiinnittää huomiota, että Suomi pelaa tiiviillä viisikolla, se mahdollistaa lyhyt syöttöpeli, se mahdollistaa sen, kun kiekko menetetään, niin sitten kaikki on siinä ytimessä. Leijonat vaan taas pelaa silloin, että se viisikko on siellä pirin pärin, että viikko on menettänyt, niin kuin sanoin, täysin sen otteensa. Että voisin sitä kuvata näin, että jos Suomi hyödyntää leveyttä 28 metriä, mutta sitten taas pituutta on 4 metriä ja se kerrotaan, niin tulee sattumoisi 112 neliöä. Niin. Suomen viisikko on sillä 112 neliöä, eli hätänumero 112. Siihen voidaan leimata aina turvautua 112, että soita 112, eli se on teema. Ja sitten taas Venäjä ei hyödyntää leveyttä, se pelaa noin 20 metrin alueella, mutta tässä suunnassa 10 metriä. Niin se on 200. Niin. Se on todella isolla alueella. Tässä se ero on, ja että plus, kilautetaan nyt. Joo, ja plus vielä se, että venäläisen sitten nämä laitohyökkäät, nehän ei ollenkaan pelin sisään. Ne saattaa huidella siellä menemään kyllä, ihan miten sattuu, mutta niillä on siihen varaa. Ne pystyy maalaamaan siveltimellä, kun sellainen on luotu. Mutta Suomella ei ole varaa. Suomen pitää olla tiivisen lyö näillä eväillä lähetysnippu. Eli ei muuta kuin odottamaan varttia yli 9 alkaa Suomen matsi tutulta kanavalta, tutun selostajan turvi ja näin poispäin. Ei muuta kuin hyvää lätkäiltaa kaikille. Thank you.